Moikka kaikille ja tervetuloa Maa-elementin viikkotulkintaan. Mennään 24.3.2025 alkavalle viikolle, tai sille viikolle lähdetään katselemaan viestejä. Viikko 13 olisi menossa. Maa-elementti, härkäkaurisneitsyt. Mitä viestejä teille tähän viikkoon? Mitä viestejä, mitä tapahtumia, mitä energioita, mitä uutta, mitä tapahtuu viikolla 13? Mihin kannattaa kiinnittää huomiota? Mitä viestejä teille? Härkäkaurisneitsyt. Viikko 13, 24.3.2025. Mitä teidän kuuluu tietää? Okei, paljonkin. Vähän liikaakin. Tuntuuko, että joillekin siis, nyt siirryttiin siis Oinaan kauteen. Oinaan kausi starttaa myös aina astrologisen uuden vuoden. Ja joillekin tämä niin kuin uuden vuoden aika, tämä kevät, voi olla jopa vähän semmoista niin kuin ahdistavaakin, kaoottistakin aikaa, kun valo lisääntyy ja saattaa olla semmoinen fiilis vaikka, että ei meinaa pysyä perässä siinä niin kuin tämän kevään tulemisessa, että tekisi mieli vielä niin kuin, että ei olla valmiita ehkä sille. Ja maa-elementti muutenkin, härkä, kaurisneitsyt, niin te olette semmosia pitkäjänteisempiä ja ehkä niin kuin, en tiedä, hidas onko oikea sana, mutta tavallaan asiat tapahtuu hieman hitaammin ja jotenkin silleen tosi niin kuin, maa-elementin tapaan niin hirveän silleen niin kuin järkevästi, onko se oikea sana? Ehkä se tuntuu musta, koska mä oon tulielementti, niin se maa-elementin semmoinen järkevyys siinä, että asiat tehdään hyvin niin kuin perinpohjaisesti ja niin kuin jotenkin, että ei hätiköidä niissä asioissa, niin se tuntuu musta ehkä hieman, siis mä kunnioitan todella paljon teidän niin kuin kärsivällisyyttä, koska itseltäni se on semmoinen asia, missä minun pitää ihmisenä kehittyä. Niin voi olla, että tämä kevät on semmoista aikaa, että niin kuin tosiaan kun nuo kortit jotenkin vaan levahti tuohon pöytään, että tuntuu, että ei asiat tapahtuu liian nopeasti, liikaa asioita tapahtuu yhdellä kertaa, niin teidän pitäisi vaan keskittyä siihen yhteen asiaan kerralla, niin se ei palvele tämä kevät jotenkin teitä, tai tämä aika ehkä, kun tuntuu, että ihmiset säntäilee joka paikkaan ja on innoissaan keväästä. En mä tiedä, siis tää voi olla, että tää on ihan jollekin vaan tää viesti, mutta joku tähän
varmasti pystyy samaistumaan. Täällä on Wise Counselor, mikä on ylipapin kortti. Ja ylipappi on, hetkinen, onko se härän kortti? Sitten täällä on Lanttien kuningas, mikä on myöskin härän kortti. Ja sitten täällä on sauvojen kutonen, mikä on tämän, niin kun, tämä on semmoinen voitto. Joku voitto jostain asiasta, niin kuin victory, menestys. Jonkinnäköinen niin kuin saavutus. Ylipappi yleensä kertoo tämmöisistä niin kuin jopa hierarkisista niin kuin rakenteista, perinteistä, traditioista. Se on jonkinnäköinen niin kuin opettaja. Se voi myös rohkaista, jos se voi myös merkata sitä, että sä oot niin kuin jonkinnäköinen niin kuin tämmöinen viisas johtajahahmo, johtohahmo, jonka on aika niin kuin, astua tavallaan siihen omaan asemaan. Ja sä voit olla joku opettaja tai valmentaja tai joku tämmöinen niin kuin auktoriteetti, jota helposti ihmiset kuuntelee, koska sulla on niin viisaita niin kuin neuvoja ja elämänoppeja ja ihmiset niin kuin luottaa siihen sun tekemiseen. Samoin kuin Lanttien kuningas on tämmöinen hyvin jalat maassa oleva menestynyt bisnesmies, joka voi johtaa suuriakin niin kuin ihmisryhmiä tai toimia niin kuin tämmöisissä johtoasemissa. Hyvin käytännönläheinen ja luotettava tyyppi. Onko tämä voitto, mikä täällä näkyy, niin onko tämä tavallaan se, että sä astut nyt johonkin tämmöiseen johtoasemaan tai ehkä uskallat alkaa puhua sitä sun totuutta tai uskallat ottaa sen paikan siinä yhteisössä tai yrityksessä tai työpaikalla jonkun esimiesaseman tai esihenkilöaseman tai niin kuin, joko sulle tarjoutuu tämmöinen tai jotenkin se niin kuin hyvin luonnollisesti meet siihen asemaan. Sä nouset siihen. Se voi olla ihan joku tämmöinen niin kuin hierarkkinenkin ylennys. Vai pitääkö sitä, jos sä oot hakenut jotain ylempiarvoista työpaikkaa tai jotain niin kuin tämmöistä. Jotain tämän tyyppistä, niin täällä niin kuin näkyisi tämä voiton kortti, että se on sulle se paikka, sä tuut saamaan sen. Ja olkoon tämä rohkaisuna sille, että jos sä et ole vielä hakenut sitä, uskaltanut ehkä hakea sitä paikkaa, oot ehkä ajatellut, että olisikohan musta tohon, niin nyt täällä on selkeä
niin kuin kannustus siihen kyllä, että ilman muuta tavoittele niitä sun unelmia ja sitä paikkaa, mitä niin kuin, mistä sä haaveilet. Myös jonkun niin kuin oman yrityksen perustaminen tai sitten tämmöinen niin kuin, yrityksen menestyminen, niin näkyy myös täällä, jos sulla on joku business-idea pyörinyt päässä ja mietit, että milloinkohan olisi niin kuin olet odottanut vaikka oikeaa hetkeä, oikeaa aikaa, niin nyt näyttäisi täällä toi success-kortti, että nyt voisi olla hyvä aika tuoda tämä sun business-idea niin kuin käytäntöön, mikä se nyt ikinä sitten onkaan. Oman yrityksen perustaminen tai sen niin kuin nouseminen ehkä seuraavalle tasolle. Tai sitten tosiaan työpaikassa niin jonkinnäköinen niin kuin, yleneminen. Tämä menee sanat sekaisin. Voi myös merkata jonkinnäköistä niin kuin henkistä kasvua. Että sä oot löytänyt jonkun semmoisen hyvin maadoittuneen tilan, missä sä ajattelet asioista ehkä hieman eri tavalla kuin ennen. Ja sulla on semmoinen hyvin niin kuin, korkeavärähteinen energia ja semmoinen niin kuin, että sä oot niin kuin siinä pisteessä, että sä tunnet turvaa, koska sä oot ymmärtänyt, että että elämässä niin kuin jotain upeata ja hienoa on tulossa, koska sä oot asettanut jonkinnäköisiä tavoitteita ja manifestoinut elämään asioita ja sä tiedät tavallaan mitä tehdä ja tietyllä tavalla niin kun löytänyt sen tilan, sen manifestointitilan, missä sä tiedät, että ne asiat, mitä sä haluat manifestoida, on jo sun, jolloin sä oot semmosessa niin kun, rauhan ja viisauden tilassa, missä sä et niin kun häpäile enää. Sä tiedät, että sulla on jo se kaikki, mitä sä haluat. Varmasti joku pystyy samaistumaan tähän tämmöiseen kiireettömyyden tilaan ja tämmöiseen niin kuin, sisäiseen viisauteen ja rauhaan ja tietoon siitä, että kaikki on jo minussa. Se tieto, se rakkaus, se menestys on jo minussa ja se on mahdollista, mitä ikinä mä haluankaan elämältä. Mä tuun saamaan sen, koska se on jo minussa. Joku nyökyttelee siellä nyt päätä, että niinpä. Että mulla ei ole mitään hätää. Mulla ei ole mitään hätää.
kruunu päähän vaan ja jatka tota sun työtä. Jatka just noin. Sä tiedät kyllä, mitä sun pitää tehdä. Ja tosi semmoinen rauhallinen fiilis tuli mulle ainakin. Ja menestys on taattu. Se on jo sussa. Se on tulossa, se on tässä. Yes. Ihanaa menestyksekästä. Kyllä. Ihanaa menestyksekästä viikkoa kaikille. Ja nähdään ensi viikolla. Moikka!